No niin, eli tämän pitäisi olla niin kuin äärimmäisen vaikee. Äärimmäisen vaikee tasohyppelypeli ja... Katsotaan minkälainen on, mä oon itse melkoisen huono näissä tasohyppelyissä. Tämä on ilmeisesti nimenomaan speedrunnaajille tarkoitettu peli. Ja tää on ilmainen demo, saimme käsiimme ja tietysti kaikki ilmainen kannattaa tutkia minkälainen se on, jos ei vaikka ei harrastaisikaan tällaisia pelejä. Okei, tää lähtee tutorialista liikkeelle. Okei, näköjään onnistuu aika hyvin toi seinähyppy. Speedrunnaajat rakastaa. Täytyy hirveen määrä epäonnistuneita yrityksiä tästä videosta leikata pois. Mut että joo. Miten tää väri vaikuttaa? Kaltevaa pintaa pitkin alas. Bye.
kerralla ihan vahingossa, että huomasin tän on-ohjain, että ei voi näppäimistöäkään mennä syyttämään. Toi henkilö vois kyllä antaa vähän niinku oikeita ohjeita. Parempi tutoriali, kiitos. Se on eri asia hypätä taidolla, kun vaan räplätä se. Tää on just tyypillistä, että ensimmäinen kerta saattaa mennä hyvin ja sitten rupeen yli ajattelemaan sitä suoritusta ja sen jälkeen se ei oikein onnistu. Niin joo, eli toi nollautuu tää hyppy. Nollautuu se tuplahyppy siinä vaiheessa, kun mä kosketan jotain tasoa. Ja toi kalteva pinta nollaa mun tuplahyvyn. Eli tosta pitää hypätä kaltevaan pintaan, sitten nollaa tuplahyppy ja tuplahyppyä. Okei. Noin. Eli näin, no okei. Kun se tajus, niin kyllä tää meni. Tämmönen tää on, jos tykkää tosiaan niin tämmöstä niin teknisestä. Okei, eli tässä on niinku taso muuttuu periaatteessa, niin tästä pääsee tästä läpi, okei. Hyvä ääni! Sitä ei kyllä hirveesti haitannut sitä tyyppiä, jos ei ottanut sisään, että... Noin. Toi ajoitus pitäis olla ihan hyvä. Valoefekti. Tiedä valoefekti tehdä eri sinne mua. Eli tuplahyppy tossa lopussa. Näin. Tuplaa sitten täältä ensiksi pois. Niin on. Ei tuplahyppyä koskaan. Siinä on. Tää on niinku yksi tapa, millä ihmiset niinku kiduttaa itseään. Ja alusta. Ouch. Tuo oli ihan tyhmä. Okei, eli se menee niinku sulla selkärankaan lopulta. Toista tätä tarpeeksi kauan, sen jälkeen sulla tosiaan niinku on selkärangassa, miten tää taso pitäis mennä. Sitten tää perustuu siihen. Eli mä olen se, joka sählää näitä heitä. Jos joku ihminen on niin sairas, että se tykkää tästä näin kinnuttaa itseään tämmöisellä pelillä, niin siitä vaan. Okei. Mä voin... En taida arvostella koko versio. Hyppään tossa noin. Oh. Ja sitten pitäis vielä tuplahyppy pistää alhaa.
harrastukseen. Jos vähän nyt vielä vasemmalle hyppäisin. Mä en saanut sivuliikettä. Ja mulla on... liukkuu. Ei siis tää hirveesti liu tää hahmo. Hieman liukuu tonne päin. Onko se niinku tuuli työntää sitä, se on niin kevyt. No siis sehän on mahtokarkki, että mikä ettei. Nauts. Miksi tätä pelaa? Sen takia, että haluaa voittaa peli. Siis ihminen pelaa ihan vaan sen takia, että peli on vaikee. Se on yksi asia, mikä ihmistä ärsyttää, on se, että se peli on liian vaikea, niin se haluaa niin kuin voittaa se. Että tietynlaisia aggression tunteita tää herättää ihmisessä. Se halun voittaa vastustaja, ja sen takia ihmiset pelaa näin semmosia vaikeita pelejä yksinkertaisesti. Mulla lähtee nyt väärään aikaan. Noin. Ei hätikään. Niin. Ihan puhtaasti siitä syystä, että se on vaikea. Ja se on itse asiassa jännä juttu, että niin kun on niin kun helppoja pelejä, rentoutumispelejä. Sitten on semmoisia pelejä, jotka ihminen haluaa vaan voittaa. Ja näitä niin vaikeita pelejä niin kun on aika paljon. Niin kun Souls-tyyppiset pelit ja näin. Rauhoittaa hetkiä kaikkea. Mä hyppään tonne, mä liun alas ja sitten tosta liikien alapuolella. Tuplahyppä ainakin, jos... Onko vanhemmat sitten niinku julmia, jos ne tuo uusia pelejä lapsille niinku pelattavaksi? Mun mielestä niinku erilaisia pelejä kannattaa tuoda, koska niinku ihmiset, etenkin nuorisokin pysyy tosi paljon niiden omalla mukavuusalueella. Välillä on ihan hyvä niinku kokeilla vähän itseensä. Näin. Kyllä tää jotain aiheuttaa, siis silleen pulssia. No. Joo, mut siis kuitenkin tämmönen peli. Tässä demossa on. Olisi niitä vielä muutama. Ne monta kertaa on kuollut ja... edespäin. Niin peli on haiki ja on myöhemmin ilmestymässä ja Gamescom-koodina arvosteltiin tää. Eli kiitos vaan paljon julkaisijalle. Mutta tää oli tarpeeksi tätä hauskaa. Hyvää päivänjatkoa.